Hyvää huomenta! Aha. Oi! Me ollaan Tuknerin vasella. Ai sitä vittu nyt tulla niinkin. Safkaus. En mä edes näyttää ajan päät, nyt se tuli vaan. Kaksi äijää tuossa loppupuolella. Ja tipahti. Kaikki on saatu jo ylös. No, tiputin sen, joka luuttasi sen kaverinsa. No niin. Tässä vaikka lailla. Mä sain päähän, niin mä tapoin Exen nakun. Mä ammuin sit nakuun, kai se kuolee polttiin. Joo, mä tapoin sit toisenkin nakun. Tässä sovassa on tämmönen paska toinen. Siinä on nyt edelleen se naku. Naku, joka luuttas sen toisen jäbän, joka luutti mun laatikkoa. Edelleen. Ei nyt yksi äijä otti luutit jo. Osuin. Tapoinko taas? Me menit etuovelle kämpiin. Tapoin. Osuin, tipahti. Se meni alaspäin se luutti. Ei, mut kun se ei kai huomannut. Nyt naku luuttii just tossa missä kopo luutti on, vittu mä lataan. Se on noin naku, joka nyt sai sen luutin. Mä ammusin tänne ylös, otaks se tulla ylös? Joo, Osuin ja tapoin se, vittu. Se kuoli tohon kivelle nytte. Se pystyt kai. Se on siinä kiven vieressä. 3 lootaa saatiin tämmöisessä tilanteessa ihan hyvin. Tää oli unta, täytyy tulla toiste takai.